No niin, hyvää päivää mun katsojat ja katselijattaret. Tällä kertaa mä kerron teille Skifi-tarinan analysaattorista ja aivotyhjentämöstä. Ja tää meni silleen, että meidän päähenkilön nimi on analysaattori ja se on tämmösen kyberpunk-kaupungin yhden semmosen vitun pimeällä kujalla hiippailemassa. Ja koska tässä kyberpunk-kaupungissa on tämmösiä uusia yrittäjiä, joita sanotaan aivotyhjentäjiksi, niin se menee yhden semmoisen aivotyhjentämän niin kuin siihen vähän niin kuin siihen takapihalle tai siihen kujalle, missä on semmoinen iso semmoinen musta roskis. Ja kun sillä aivotyhjentämän tyypillä niin on tapana tyhjentää aina ne kaikki siitä aivotyhjennysprosessista jääneet tavallaan kuitit, niin sillä on tapana tyhjentää ne sinne roskikseen, niin se meidän analysaattori niin on käynyt siellä roskiksella aina sitten niin kuin keräämässä niitä kaikkia juttuja, mitä sieltä on silleen niin kuin heitetty tota pois niitä. Kun yleensä kun ihmiset käy aivotyhjentämössä, joka on muuten sellainen laite, johon istutaan, ja sitten se on vähän samantyylinen kuin tiedätte, kun on se hiuspermanentti juttu, niin se on vähän samanlainen juttu. Että sitten laitetaan sun pään ympärille vähän semmoinen munantyylinen juttu, ja sitten siinä on semmoinen letku, ja sitten sieltä rupeaa tulemaan niitä ajatuksia silleen ulos, ja sitten siinä on yleensä semmoinen assistentti siinä vieressä, joka sitten kysyy, että haluatko sitten nämä sun ajatukset silleen vielä paperilla sitten itsellesi, että vai heitetäänkö roskiin, ja yleensä ei kaikki melkein sano, että heitetään roskiin. On niitä joitakin, jotka haluaa ne silleen paperille. Ne on yleensä niitä kirjailijoita, joilla on vaan liikaa niin kuin ajatuksia tai jotain. Niin tässä kävi silleen, että koska niitä oli niitä pois heitettyjä ajatuksia ihan hitosti siellä roskissa, niin se jäbä, tai se meidän analysaattori, niin kävi aina sitten öisin siellä, tai itse asiassa tuossa maailmassa, tai tuossa kyberpunk-kaupungissa, niin on aina yö, mutta joka tapauksessa se kävi siellä öisin aina viemässä niitä sitten sen roskasäkkinsä avulla sitten niitä kuitteja. Sitten se otti niitä ihan vitusti sieltä roskiksesta, ja sitten se lähti sen roskasäkin kanssa silleen hiippailemaan sieltä. Ei se sinänsä tehnyt mitään laitonta, mutta oli se vähän niin kuin epäilyttävää toimintaa kuitenkin. No, se hiippaili sitten sieltä sen oman, kun se asui semmoisessa kerrostalossa, ja sen kerrostalon se porraskäytävä näyttää vähän samalta kuin on siinä Matrix-elokuvassa aina ne porraskäytävät semmosia dinky. Jos pitäisi käyttää jotain sanoa, niin se oli sellainen dinky porraskäytävä. Niin se kävelee sen Matrix-tyylisen porraskäytävän silleen niitä portaita ylöspäin, ei ole hissiä ja silleen. Kävelee ne ylös ja sitten se avaa sen, niin kuin, sen asunnon oven. Ja siinä on se asunnon numero. Mä nyt en oikein sitä muista, mutta sekin voisi olla vaikka sama kuin siinä Matrixin alkuvassa se huone. Niin se avaa sen ja sit sieltä tulee sitä semmoisten vitun vanha-aikaisten semmoisten Sonyn monitorien, semmoisten samanlaista kuin mitä on Pasi Viherahol, niin se semmoisten monitorien valo vaan rupeaa tulee sieltä ja sen asunto on aika tyhjä. Se asunto on aika tyhjä, siinä on semmoinen yksi pöytä. On aika pimeä, että se ei pidä ikinä sitä kattovaloa päällä, sillä on vaan se monitorit siinä. Sitten se nukkuu siinä patjalla, siinä lattialla, ja sitten sillä on joku jääkaappi siinä. Ja sitten siinä pöydällä on ne kaikki analysointivehkeet. Niitä monitoreita on jotain 3 siinä, tai 4 siinä, ja sitten on semmoinen näppäimistö siinä. Ja sitten on ihan vitusti semmoisia paperipinoja, joissa on sitten sitä analysoitua materiaalia sitten. Se on kuluttanut viimeisen vuoden tälleen, että kun se jossain vaiheessa sai semmoisesta niinku internet-pankkiryöstöstä niin vitusti rahaa, että se sen jälkeen muutti tonne kaupunkiin, ja sitten se on viettänyt siellä silleen vähän niinku undercoverina sit viimeiset sanotaan, että 1,5 vuotta. Ja se on vaan analysoinut siellä ihmisten ajatuksia niinku niiltä nauhoilta sitten. Ja se istuu siihen sen tietokonetuoliin, joka on kans vähän semmoinen aikansa elänyt. Se istuu siihen ja sitten se laittaa niitä nauhoja sinne sisään. Se osaa sen laite, niin se osaa tulkita ne aivotyhjentimen symbolit sit siinä. Sitten tulee siihen näytölle se data. Se, sanotaan, että se näyttö on vielä sellainen, että siinä on vaan vihreät ja mustaa. Siihen tulee se data, että mitä ne ihmiset on ajatellut. Sitten se katsoo sitä ensimmäistä potilasta ja on silleen, että tai potilasta, mutta ensimmäistä asiakasta on silleen, että
Tämä on miettinyt 20% ajasta sitä, että mitä se ostaa kaupasta, 30% ajasta sitä, että mitä se sanoo sen tyttöystävälle, kun se tulee takas kotiin irstailemasta, ja sitten 40% ajasta siitä, että mitä se tekee Thaimaassa. Okei. Kuulostaa ihan tavalliselta. Mennä seuraavaan ja sitten katsoa seuraava. Okei, tämä tyyppi on ajatellut 40% sitä, että jotain videopeli, okei, kiinnosta. Tämä tyyppi on ajatellut 20% sitä, että mitä se tekee perjantaina, mitä se tekee perjantaina. Sitä on ajatellut 30% sitä, että mihin elokuvaan se menee seuraavan perjantaina. Okei, eli se on ajatellut sitä, että mitä se tekee perjantaina, ja sitten sitä, että mihin elokuvaan se menee perjantaina, että se on luultavasti tuossa vaiheessa, tuossa välissä niin valinnut sen, että se menee elokuvaan perjantaina. Okei, ei kiinnosta. Ja näin, meneekö jo silleen, sitten se katsoo se seuraavan tyypin. Sitten se on siellä, mitä vittua. Se katsoo sitä dataa siinä. Sitten siinä on semmoinen tyyppi, joka on ajatellut 100% ajasta analysointia. Se ei ajatellut mitään muuta kuin analysointia. Se jää vaan sille, miten vitussa joku ihminen voi ajatella analysointia, kaiken sen ajan pelkkää analysointia. Eikö tämä tyyppi ajattele ollenkaan sitä, että mitä se syö, tai sitten, että mitä se sanoo sen tyttöystävälle sen jälkeen, kun se on lopettanut sen analysoinnin? Mitä vittua? Sitten se on silleen, okei, tällä tyypillä ei ainakaan ole tyttöystävää. Sitten laittaa ylös. Sitten se on silleen, että tämmöisiä tapauksia ei kovin usein tule vastaan. Sitten miettii sitä, että miten vitussa on mahdollista? Miten vitussa on mahdollista, että tämmöinen tyyppi, joka ajattelee pelkkää analysointia, niin on käynyt aivotyhjentämässä? Kun yleensä ne asiakkaat on just semmosia, jotka ei halua ajatella mitään. Ne käy just siellä sen takia, että ei niitä tarvitsisi ajatella mitään. Ja sit kun se sanoo yleensä se assistentti just sitä, että haluatko sun ajatukset sit mustalla ja valkoisella vielä tosta paperilla, niin ne on yleensä aina silleen, että en mä niitä tarvii. Sitten sille. Tämä meidän hakkeri jääpä sitä, että minkä takia se ei halunnut se ajatuksia, jos se ei tee mitään muuta kuin analysointia. Se kelaa sitä, että sillä on pakko olla joku kopio niistä, mutta se miettii sitä, että miten se olisi mahdollista. Se kelaa sitä, että se on salee ottanut, että tämä mikä mulla tällä hetkellä on, niin sitten se vetää sen ulos sieltä koneesta ja sitten kattoo sitä paperiliipuketta. Se on silleen, että tämä on saletisti joku valokopio. Kattoo sitä, vertaa sitä mustetta sitten siihen toiseen ja sitten se on silleen, joo, se on kyllä erilainen. Tämä on joku valokopio. No minkä takia se on tehnyt tästä valokopioa ja heittänyt sen sitten tuonne meneen? Sitten se on silleen, okei, katsotaan seuraava henkilö. Sitten katsoo se seuraava henkilö. Sitten se on silleen, mitä helvettiä. Ja sitten se on silleen, että se meinaa saada slaagin, kun se katsoo, että mitä vittua se on ajatellut se tyyppi sitten niin kuin se kaiken ajan. Siellä on joku semmoinen tyyppi, joka on kuluttanut kaiken sen ajan, ihan kaiken sen ajan, paitsi ehkä 1%. Sanotaan, että se on kuluttanut 99% sen päivästä ajatellen sitä, että miksi joku ihminen analysoi toisten ihmisten ajatuksia kaiket päivät. Se on silleen, ei vittu. Ja sitten se on silleen, joku tietää, mitä mä teen, voi vittu saatana. Se on silleen, että melkein tulee semmoinen samanlainen kohtaus kuin siinä Mr. Robotis, kun se rupeaa vaan tuhoon kaikkiin itse hakkerointivehkeet sieltä ja silleen. Mutta sitten se on silleen, ei nyt tehdä mitään tuollaista. Ja sitten yhtäkkiä kuuluu semmoinen koputus siitä niin kuin ovelta kuuluva knok. Ja sitten se katsoo sitä viimeistä prosenttia, että mihin se tyyppi on kuluttanut sen 1%, mitä se ei ole käyttänyt siihen, että se on ajatellut sitä, että miksi joku toinen analysoi toisten ihmisten ajatuksia kaiket päivät. Ja se 1% on se, että miten se löytää sen ihmisen, joka analysoi toisten ihmisten ajatuksia kaiket päivät.
Sitten se silleen, voi vittu, siellä on saletisti se tyyppi. Ja sitten se menee silleen häntä koipien välissä ja sitten tota, ovisilmällä sitten kattoo. Sitten siellä on semmonen vittu kyberkootin näköinen tota, jäbä. Semmonen kyberkootin näköinen jäbä, sillä on niitä kaikkia neon niin kuin värisiä juttuja ja paljon mustaa ja kaikkea tämmöistä vaatteissa. Ja sitten se, voi vittu. Ja sitten se raattaa sitä ovea ja se, niin, oliks jotain asiaa, en oo tilannut mitään pizzaa tai mitään. Yrittää olla mahdollisimman niin kuin normaali oloinen, mutta kyllä sit heti tajus sit jäbästä sen, että se ei ole ihan tavallinen. Sit se jäbä on silleen, mä tarttisin sun apua yhdessä keikassa. Sit se jäbä on silleen, ihan niin kuin rehellisesti niin pitää sanoa se, että mä en oikein tommosia mihinkään rikollisiin juttuihin niin kuin oikein, mulla ei ole mitään rikosrekisteriä, mä en oikein mitään rikollisiin juttuja halua silleen tehdä, että kiitti ihan hirveästi, mutta mä voisin nyt laittaa tämän oven tästä kiinni ja sä voisit painua helvettiin siitä ja sit se yrittää vetää sitä ovea kiinni, mutta se voi laittaa jalasia väliin. Sit se on silleen, ei kyse mistä rikollisuudesta, päästänyt mut sisään silleen. Päästä nyt vaan vittu sisään. Ja sit se kyberkootti jäbä tulee sieltä melkein väkisin sisään se jäbä siihen huoneeseen, missä on ne kaikki näytöt. Ja sit on ne analysointitekstit siinä. Ja sit se niinku jostain syystä kattoo sitä monitoria. Se menee sen monitorin luokse. Sit se kattoo sitä aivosähkökäyrää siitä. Ja sit se on silleen, että minkä vittu takia se katottaa sitä, että mitä mä ajattelen kaiket päivät. Ja sit se meidän päähenkilö on sille, että no minkä vittu takia sä ajattelet sitä, että mitä sä ajattelet kaiket päivät. Ja sit se on sille, no mä ajattelen sitä tietenkin sen takia, että jos me pystyttäisiin niinku periaatteessa purkamaan se, mitä noi ihmiset on ajatellut, niin me voitais saada meidän haltuun ihan vitusti niinku sellaisia tilitietoja, joiden avulla meistä voisi tulla ihan vitun rikkaita. Koska jos sä ajattelet sitä, että missä sun niin kuin kaikki se, mitä jossakin salaisella pankkitilillä jossain Sveitsissä on, niin missä se on tallessa, niin jos me päästä sun päähän sisään, niin sen jälkeen ne sun salaiset pankki, tai ne sun salaiset ne sun salaiset rahat, jotka sulla on siellä Sveitsissä tallessa, niin olisikin meidän. Niin se sanoo sille hakkerijäbälle. Ja sit se hakkerijäbä on silleen, ihan oikeesti niin, mä en haluaisi tehdä mitään tämmöstä niinku tavallaan rikollista juttua silleen enää. Ja sit kysyis, että enää. Mitä sä tarkoitat, että sä et haluaisi tehdä sitä enää? Ja sit se jäbä on siis silleen, Ei puhuta siitä, mutta ihan oikeasti, niin mä tiedän sen, että toi kuulostaa tosi siistiltä idealta. Että me näitte vitu hieroglyyfien avulla tästä pystyttäisiin jotenkin selvittämään se, että kuinka paljon noilla ihmisillä on vaikka niinku rahaa niiden Sveitsissä olevalla salaisella pankkitilillä. Mutta ihan oikeasti, niin toi sun juttu, niin toi on ihan pelkkää science fictionia. Et oot sä lukenut jotain vitun neuromanseria vai minkä vitun takia sä tommosta juttua tuut tänne mulle vittu selittää, saatana? Ja sit se on sille, ei kun mä haluisin vaan vittu rikastua. Tajut sä, mä oon joutunut elämään tuolla vittu viemärissä viimeiset 10 vuotta. Ja sille, no ne meinaa ruveta melkein jo tappelemaan siitä, että kumpi niistä on oikeassa. Ja sit se kiveen kovaa vaan sanoo sitä, että ei se halua olla missään rikollisissa jutuissa messissä. No, sit se sanoo, se toinen jäbä sanoo se meidän kyberkootti jäbä sanoo sille, että hei, että mitä jos me käytettäis sit tätä dataa siinä, että me tavallaan kohdistettais noille tyypeille jotain mainoksia. Ja sit se toinen jäbä, joka on analysoinut niitä toisten ihmisten ajatuksia siellä viimeiset 1,5 vuotta, niin se vaan sanoo silleen, että siis sä meinaat oikeesti sitä, että musta pitäisi tulla joku, mun pitäisi markkinoilla noille ihmisille jotain vitu paskaa. Vittu.
Ja sitten toinen on silleen, ei, en mä sitä meinaa. En mä sitä meinaa, vaan mä meinaan sitä, että kuvittele. Ja sitten se toinen tyyppi on ihan selvästi, se meidän kyberkoottityyppi, niin se on ihan selvästi joku Steve Jobs. Se tulee sieltä, sitten se on silleen, että kuvittele. Että mitä jos noiden ihmisten mielissä olisikin yhtäkkiä se juttu, mitä me haluttaisiin, että siellä on. Ja sitten se toinen jää vaan silleen. Siis sä meinaat sitä, että me voitais laittaa noiden ihmisten mieleen jotain, mitä siellä ei aikaisemmin ole ollut. Ja sit se kyberkotti jää vaan just silleen, joo, niin mä oon just nää kaikki, niinku kuvittelen sitä, että jos mä olisin elänyt vaan jossain niinku tiedät sä, niinku jossain perähikiällä, jossain Suomessa tai jotain muuta, eihän mä olisi ikinä edes kuullut tämmöisistä kyberkooteista. Ja silleen, mun on ainakin pitänyt käydä internetissä, että mä voin edes tietää, että tämmöisiä on olemassa. Ja silleen, ja nämä kaikki jutut, mitä mulla on päällä silleen, niin tietenkin jonkun on pitänyt nämä tavallaan mulle markkinoida ja kertoa mulle, että tämmöinen juttu on olemassa, että tämmöiseen juttuun kannattaa silleen sijoittaa ja tämmöistä tyyppiä kannattaa esittää. Ja sitten toinen jää vaan silleen. Niin, sä oot kyllä ihan oikeassa. Mä oon viimeiset puoli vuotta tässä nyt miettinyt sitä, että miksi kaikki ihmiset tavallaan ajattelee pelkkää niinku ruokaa ja sitä, että mitä ne kattoo, mihin elokuvaan ne menee tai miksi ne menis Thaimaaseen. Mutta sä oot ihan oikeassa, että jos ne ei olisi ikinä saanut edes kuulla siitä, että mitään Thaimaata on edes olemassa ja silleen, niin eihän ne ajattelis, että niitten tavallaan pitäisi mennä sinne. Ja sit se kyberkootti on silleen, nyt sä vittu osuit naulan kantaa. Ja kelaa sitä, että jos ne ei olisi ikinä saanut kuulla esim. Sitä, että jotain rahaakaan olisi olemassa, niin hän ei edes ajattelisi rahaa. Ja sit se jäbä on silleen, mutta miten vitus olisi mahdollista, että joku ihminen ei olisi saanut ikinä kuulla niinku tavallaan rahasta. Että sehän on niinku kaikkialla. Ja sit se jätä on siis sille. Niin. Ja se onkin just se ongelma. Ja sit se vetää sieltä Karl Marxin pääoman. Siellä on semmonen reppu siellä mukana, semmonen punainen reppu siinä. Sen selässä oli just, kun se tuli sisään. Te ette nähnyt sitä, mutta nyt te näette se. Niin se vetää sieltä Karl Marxin pääoman. Niin sit on silleen, lue tää kirja, sun pitää lukea tää kirja. Ja sit ihan oikeesti, niin mieti sitä, että miksi raha on kaikkialla ylipäätänsä. Että miksi kaikki on saanut tietää siitä. Ja silleen. Ja Olisiko mahdollista, että jostain toisesta asiasta voisi tulla samanlainen juttu kuin rahasta? Että voisiko esim. Totuus, että se voisi tulla samanlainen juttu kuin rahasta? Tai voisiko esim. Susta tulla samanlainen juttu kuin rahasta? Että se olisi ihan niin kuin kaikkialla. Että se olisi joka vitu kassakoneessa. Että kuvittelen. Että miten tämä olisi mahdollista? No, sit tässä kävi silleen, että toi kyberkootti jäävä sana silleen, että hei, että meidän pitää tehdä tämmönen juttu. Tää on tietysti ihan vitun laitonta, mutta meidän pitää tehdä tämmönen juttu. Että sä tiedät, että yleensä kun ihmiset käy niinku ryöstämässä niinku noit, niinku esimerkiksi noit kassoi jostain Sivasta tai jotain, niin me ei tehdä tämmösiä vitu niinku typeryyksiä. Vaan meidän pitää mennä johonkin Sivaan tai johonkin paikalliseen kauppaan. Sitten meidän pitää saada jotenkin ujutettua sinne kassakoneeseen. Niin meidän just se tuote, jota me halutaan markkinoida. Ja sit se toinen jää vaan silleen, toihan vitun nerokas idea. Ja sit ne tekee sen. No, se on tietenkin ihan vittu hankala tilanne siinä vaiheessa, kun ne menee yhden semmoisen, se on semmoinen just semmoinen niinku ruokatavaraliike siellä kyberpunk-kaupungissa, niin ne menee semmoisen siihen, ja sit sillä toisella kyberkoottijäbällä, niin se niinku harhauttaa sitä myyjää siinä, se kysyy jotain tyhmiä kysymyksiä jostain niinku tosta hunajameloonista tai jotain, on silleen, että onko tää hunaja, hei! Se on silleen, tuut sä vähän tänne, mulla on vähän tämmönen kysymys tästä hunajameloonista, että onko tää hunajameloni, jos mä tosta löysin ton poikki tosta puoliksi, niin onko se samannäköinen, onko se loppujen lopuksi niinku samannäköinen kuin tää toinen meloni, mistä mä voin tietää, että se on sama ennen kuin mä lyön sen siitä puoliksi. Jos mä lyön sen siitä puoliksi, niin voinko mä sen jälkeen, pitääkö mun sen jälkeen maksaa se, ja sinne rupee riitellä siinä siitä samalla, kun sit tää meidän päähenkilö sit sujuttaa sinne kassakoneeseen.
kassakoneeseen ja sitten sinne semmosia kaikkia markkinointiseteleitä sitten. Ja näin. Ja sitten markkinointiseteleissä on tosiaan sitten semmoinen ominaisuus, että ne näyttää ihan rahalta. Että ne on ihan tavallisen rahan näköisiä. Mutta niissä on semmoinen pieni ominaisuus, että siellä oikeassa alakulmassa niin on semmoinen pieni vaakuna. Ja sitten kun se katsoo silleen, valoa vaste, niin sit siinä on semmoinen tosi semmoisella pienellä tekstillä semmoinen numerosarja, joka sit viittaa ton niinku ton meidän hakkerityypin niin sen semmoiselle salaiselle pankkitilille, joka sijaitsee just niinku Sveitsissä. Sijaitsee se salainen pankkitili siellä. Ja sitten just jossain vaiheessa käy tällainen tilanne, että joku salaliittoteoreetikko, joka sitten niinku tämä kyberpunk-kaupunki, se elää siellä joku salaliittoteoreetikko, ja se aina tutkii niitä seteleitä, se on niinku kuvannut ja lähettänyt tänne maapallon YouTubeen sitten ihan vitusti niitä videoita, missä se näyttää, että tossa on pentagrammi, ja tossa lukee Illuminati, ja silleen. Niin se on analysoinut niitä ihan vitusti, ja sitten sillä on semmoinen yksi video, joka on saanut, se on saanut ainakin miljardin niinku katsojia, ja sitten se niinku, sit siinä videolla näyttää sitä numerosarjaa sieltä. Ja sitten se on silleen, että tämä numerosarja vaikuttaa jotenkin vitu epäilyttävältä. Että tässä on takana joku vitu salaliitto. Sitten joku heittää sieltä kommentista silleen, että se numerosarja, niin se on ihan selvästi niinku joku tavallaan, joku niinku tommonen, tiedätkö, niinku joku osoite, joku bitcoin-osoite tai jotain. Ja sitten ne tajuu, että okei, että se on joku bitcoin-osoite. No, mikä bitcoin-osoite sitten se tavallaan on? Niin se on tietenkin se bitcoin-osoite, mihin tämä meidän superhakkeri on jemmannut kaikki ne sen ryöstämällä saadut, tai pankkiryöstämällä saadut rahat, joilla se on sitten elänyt ja analysoinut sitten niiden ihmisten ajatuksia viimeiset puoli vuotta. Ja sit siinä käy silleen, että kun yksi päivä se menee sit niinku tavallaan takas niinku sinne sen kämpälle, kun ne on tehnyt ton jutun, niin se menee takas sinne sen kämpälle. Ja sit se on huomannut sen, että yhtäkkiä sinne sen bitcoin-tilille niin on ruvennut ilmestyä vaan koko ajan lisää rahaa. Että sinne vaan rupeaa tulvii jostain niinku ihan niinku periaatteessa tyhjästä niinku tavallaan rahaa. Ja sitten se miettii sitä, että mistä tavallaan niinku tämä raha niinku tulee, että onko se mahdollista, että joku on oikeasti nähnyt sen, minkä mä piilotin siihen yhteen vitu seteliin. Että miten se on mahdollista? No, tässä kävi sitten silleen, että koska Jumala periaatteessa orkestroi näitä kaikki asioita silleen ylemmältä tasolta, niin Jumala oli sitten järjestänyt tämmöisen jutun, että salaliittoteoreetikko jäbä, niin kävi aina siinä ruokakaupassa just sen takia, koska se myi semmosia niinku GMO-vapaita ja sit niinku luomutuotteita, ja sit siellä oli myynnissä sellaista hammastahnaa, jossa ei ollut fluoria. Se kävi siellä aina sen takia, koska se tartti aina sitä hammastahnaa, niin kun Jumala oli orkestroinut tämän silleen sieltä korkeammalta tasolta, niin siinä kävi silleen, että kun se maksoi se hammastahna, ja sillä oli just niinku sellainen sopiva seteli sit siinä vaiheessa, että tätä ei olisi mitään tätä ei olisi tapahtunut, jos se salaliittoteoreetikko jäbä ei olisi ostanut just sitä hammastahnaa. Ja just sitä hunajameloniä, josta se puhui just sen, niinku sen jävän kanssa. Sen myyjän kanssa, se toinen jää, vaikka se harhautti sitä, niin mitään tätä ei olisi tapahtunut, niin siinä vaiheessa, kun se salaliittoteoria, että kun jäbä siellä niin kuin jääkaapissa on sitten se hunajameloni, mistä ne riiteli, ja silleen, ja sitten kun sillä on se seteli, jota se analysoi siinä videossa, niin tämä tapahtui just sen takia, että se osti just sitä hammasta. No. Ja sitten, kun se niinku julkaisi sen siellä YouTubessa, niin sitten niinku ihmiset tajusivat, että tonne kannattaa lahjoittaa ihan vitusti rahaa. Ja ne tajusivat sen siitä, että
siinä numerosarjassa, siinä, joka oli se salaisen Bitcoin-tilin numero, niin se viittasi sellaiseen niin kuin USA-laiseen katuun, jossa siinä kadussa, kun ne kadun numerot laskee silleen niin kuin yhteen, ja sitten niin kun ne laskee silleen yhteen, ja sitten niin kuin, ja sit kun sitä katsoo niin kuin ylhäältä päin, niin sitten tulee niin kuin pentagrammi ja näin. Niin kun ne tajus sen siitä sitten, että se on niin kuin periaatteessa niin kuin semmoinen niin kuin Bitcoin-osate, että jos sinne lahjoittaa jotain, niin sit sen kaiken saa takaisin ainakin kymmenkertaisena sit sen jälkeen, kun niinku kuolee ja pääsee niinku taivaaseen. Ja tää kaikki niin oli niinku tavallaan niinku yhden toisen salaliittoteoreetikon niinku aikaansaannosta, kun se oli just niinku tavallaan selittänyt siitä numerosarjasta silleen. Se oli semmoinen tyyppi, joka toimi kanssa tuolla kyberpunk-kaupungissa, joka niinku harrasti tämmöistä asiaa kuin numerologia. Ja numerologiassa oli sitten tämmöinen jännä juttu, että jos niinku periaatteessa niinku muutti sanoi niinku numeroiksi, niin sitten niitä numeroita niinku seuraamalla, niin pystyisit löytämään kaikenlaisia niinku tämmöisiä salareittejä niinku tästä meidän tästä tavallaan meidän niin kuin maailmasta. Sitten se oli mielenkiintoinen juttu, just kun tämän numerologityypin, joka asui siellä kyberpunk-kaupungissa, niin se aivotyhjennys, kuitti tuli sitten jossain vaiheessa tämän meidän analysaattorin sitten käsiteltäväksi, ja se katsoi sitä siinä. Ja oli silleen, että jäbä on ajatellut 50% ajasta sitä, että mitä joku numero, mitä joku sana tarkoittaa numeroina. Ja mihin ne numerot viittaa. Ja sit se on vaan keksinyt näitä asioita, että mitä tää oikeesti tarkoittaa tää kaikki, mitä se on tällä niinku numerologian avulla niinku selvittänyt. Ja sit se niinku selvitti, että kuka se tyyppi on, sit se, joka on tehnyt ihan vitusti noita numerologisia jotain niinku juttuja. Ja sit se löysi sieltä tota sen kyberpunk-kaupungin tietoverkosta semmosen tyypin kuin Broterberg. Ja sit se rupesi niinku tutkimaan sitä Broterbergia. Ja sit se yritti niinku jossain vaiheessa saada siihen yhteyden. Se soitti sillä, kun sillä oli semmonen vittu salainen puhelinnumero, joka oli piilotettu sinne tavallaan sinne sen Broterbergin blogiartikkeleihin. Silleen, kuka ei tajunnut sitä. Sillä oli vaan vittu se puhelinnumero siellä. Ei sille kukaan vittu soitella siellä, kun se oli vittu kryptattu sinne sisään. Niin sitten siinä vaiheessa, kun soitti sille jäbälle ja sitten se vastasi sieltä, niin sitten se vaan sanoi sitä, että hei, että onko noin Bilderbergiläiset ja muut, niin onko ne mitenkään noteerannut kaikkea tätä, mitä sä oot kirjoittanut tänne sun blogiin, että jos ne sais tietää, mitä sä oikeasti tiedät, niin niitten kaikki suunnitelmathan menis ihan vituiksi. Ja sitten se Broterberg on silleen, no älä sä nyt huoli, että ei ne saa tästä ikinä tietää sen takia, koska ei näistä jutuista tuu kukaan sulle kertoa, ei kukaan tuu laittaa sun postilaatikkoon semmoista juttua, missä kerrotaan numerologiasta, eikä kukaan, että sä tuu ikinä näkemään televisiossa sellaista tyyppiä, joka kertoo sulle mitään numerologiasta, ja silleen, etkä sä tuu ikinä käytännössä, jos sä niitä kanavia seuraat, niin ajattelee mitään. Ja sit se meidän päähenkilö analysaattori oli se, ai vittu, mun kaltainen jäbä, lähet sä golfaan joku päivä, ja sit meni yksi päivä sit, kun siinä oli siinä kyberpunk-kaupungissa, sit siellä laitakaupungin reunalla, niin oli semmonen golfrata, ne meni sinne golfaan joku yksi päivä, ja sinne vaan puhui siitä, että mitä Bilderbergiläiset on silleen suunnittelemassa just sillä hetkellä. Ja sit siinä kävi silleen, että kun siellä oli siinä golfradalla kävi aina yksi Bilderbergiläinen, sit semmonen, se taas nimi taisi olla joku Soros tai jotain, niin se kävi aina siellä, niin se oli jännä, kun se Soros just saapui sitten yhden päivän sille yhdelle reijälle, kun ne oli siinä puttailemassa. Ja katsoi silleen, että ei vittu, sä oot Bilderbergiläinen. Ja sit se Broterberg just sanoi silleen, että hei, mä kirjoitan semmoista blogia, mikä kertoo numerologiasta. Ja kun säkin oot juutalainen, niin
Niin mitä tapahtuisi, jos kaikki tämä, mitä te tiedätte, niin mitä tapahtuisi, jos kaikki tietäisi tämän, mitä te tiedätte? Ja sit George Soros, niin oli vaan silleen, että no ei ne vitu lampaat ikinä olisi kiinnostunut tällaisesta jutusta, saatana. Ja sitten se löi sille, mikä se on se driver, vai onko se maila, jolla kun se lyö, niin se lentää sille pitkälle. Niin se löi siitä, ja sitten meni sinne niin kuin sale kilsan päähän, ja sitten sieltä kilsan päästä kuului vaan sille ai! Ja sitten se osui jotain jävää sille päähän siellä, ja se kimpos sen jävän niin kuin lippalaki, sitten siihen osui niin kuin siihen, tiedätte, kun golf radolla on aina se, jos on se lippu, niin se osui siihen vähän niin kuin tankoon siinä, ja sitten se meni sinne reikään siitä. Näin. Ja sitten ne juoksi sitten, kun George Soros oli vähän huonossa kunnossa, mutta kyllä ne jaksoi sitten juosta sinne, juoksi sinne reijälle ja katsoi, että George Soros veti sitten suoraan sitten reikään, ja sitten ne kattosin sitä tajuttoman makaavaa jävää. Ja ne katsoi sitä siinä, ja sitten ne katsoi silleen, että hetkinen, että toihan on Barack Obama. Ja sitten ne oli silleen, että ei vittu, se on Barack Obama. Ja sitten ne yritti niinku elvyttää sitä, mutta Barack Obamalla ja nyt oli tämä golfpallo, niin oli kolkannut sen niinku niin tajuttomaksi, että ei olisi ikinä voinut arvata, että näin käy. Ja sitten se oli just mielenkiintoista, kun toi Rotherberg oli just niinku tavallaan niinku viikkoa aikaisemmin siellä sen blogissa kirjoittanut sitä, että numerot on nyt kertonut mulle sen, että tämä Barack Obama niin tulee salamurhaan niinku seuraavan viikon kuluessa. Niin se, jos sä olet ikinä ollut niinku arvannut sitä, että se olisi ollut itse messissä siinä mielessä, että George Soros, niinku vikahan se oli, ja kun se oli kirjoittanut siellä blogissa just silleen, että nämä Bilderbergiläiset liittyy tähän jotenkin, että niillä on joku salaliitto, että ne palkkaa niiden salaisilla jostain Sveitsistä niin kuin ajatulla tavallaan rahoilla sitten joku palkkatappaja tähän hommaan. No oikeastihan se meni silleen, että se meidän päähenkilö, niin sehän maksoi ton golfreissun sinne, että se maksoi sen, niin toisaalta, niin kyllähän ne niin kuin tavallaan ne rahat tuli Sveitsistä, mutta se ei ollut kuitenkaan totta, että George Soros olisi niinku tavallaan, tai että Bilderbergiläiset olisi ne rahat niinku tähän projektiin silleen ottanut. Mutta tämä silti täsmäs niinku Rotherbergin tarinan kanssa, joten siinä vaiheessa kaivasin iPhone sieltä taskusta ja nappasi siitä kuvaa ja oli silleen, että no niin, mitä mä sanoin, tässä on Barack Obama, makaa siinä salamurhattuna ja näin. No ei se Barack Obama tietenkään siihen kuollut, nyt tilasi ambulanssi siitä, ja sitten kun oli tämä Obamacare-juttu, niin sitä ei ollut tietenkään olemassa, koska tämä meidän uusi presidentti, joka ajattelee silleen, että kaikkien on selviydyttävä yksin, ja sitten kaikkien on yritettävä, niin tätä Obamacarea ei tietenkään ollut olemassa, niin Obama joutui sitten maksamaan ihan vitu omasta pussista tämän sairaalan reissun, mikä siitä sitten tuli, ja silleen. Ja sitten siinä vaiheessa kun toi sai niinku julkaistua toi Rotherberg ton jutun, niin yhtäkkiä sinne blogiin rupesi tulee ihan vitusti lukijoita, ja kun niiden lukijoiden se IP-reitti, jota ne oli käynyt, niin niinku jäljitettiin sitten, niin ne kaikki lukijat oli tullut niinku periaatteessa joko semmoisen golf-foorumin kautta tai sitten totuusetsivän videoiden kautta. Ja sitten kun ne jäljitettiin sinne, niin yhtäkkiä siellä Rotherbergin siellä sivustolla, niin oli ihan vitusti ihmisiä, joita kiinnosti golfaus, ja sitten oli ihan vitusti ihmisiä, joita kiinnosti totuusetsivän videot. Ja sitten kävi silleen, että kun totuusetsivä oli käytännössä masinoinut tämän kaiken just sitä varten, että kun totuusetsivät tajus sen, että kaikki ihmiset, jotka golfaa, niin on vitu rikkaat. Ja kun totuusetsivä oli sellainen nykytaiteilija, niin se ajatteli sitä, että okei, että jos ne golfaa, niin niillä on vitusta rahaa. Joten mitä jos mä tekisin tämmöisen salaliittoteorian, jossa kaikki ihmiset, jotka golfaa, niin sais tietää musta. Ja sit sitä kautta ne tulis ostamaan mun taulut ihan vitu.